uudestaan. Tänne olisi tarkoitus asentaa tämmönen 4000 wattin napamoottori tuohon mun cruiseriin. Katsotaan mitä siitä tulee. Kuten varmaan joku aikaisemmasta videosta huomaskin, niin tälle mun vanhalle moottorille, tälle 2000 wattin moottorille, tälle kävi vähän köpelösti. Elikkä tämä pääsi ylikuumenemaan. Elikkä tuo nyt on ihan sökönä. No, laitan tämmönen vähän järeempi tilalle. Elikkä tätä myyntiin 4000 wattin moottorina. Elikkä tämä on siitä mopomallista. Tämmösen cruiserin mopomallista. Elikkä tämä on niistä, tai niihin 25 km/h kulkeviin on tämmönen. Tämä on niihin mopomalleihin, mikä menee sitä 4-5. Tää näkyy tää mallimerkintä. Elikkä tässä nyt nähdään, niin tämä on 3950 wattia. Ainakin tämän mallimerkinnän perusteella. Mademoto. Ja onhan toi nyt aika huomattavastikin järeemmän kokoinen, kun näitä nyt vertaa, niin tässähän näkyy tää moottorin koko niin kuin suurin piirtein tossa, kun katsoo. Se vertaan tänne, niin tuo näyttää niin kuin puolta isommalta. Onhan tässä niin kuin aikamoinen kokoero kyllä näillä. Eli tämä on 8 tuuman ja tämä on 12 tuuma. Ja kuten näette tästä varmaan jo, niin näillä on jonkun verran kokoeroa. Mittaillaan vähän seuraavaksi ja punnitaan ja tutkitaan näitä nyt muutenkin sitten. No niin, tässä nämä on rinnakkain. Elikäs. Ja nyt nähdään, että tämä on heti pikkasen kapeampi. No tässä oli rengaskoossa, tämä on 225, tämä on 215. Eikä tässä on rengas on sentin kapeampi. Sinne ettei se ihmeempää oo. Tässä oli profiilina 55 ja tuossa on 40. Ja se on jonkun verran korkeuseroa sen takia. Mistäs me löytään tämän merkintä? Onko tältä puolelta paremmin? Tuollahan se on. 21540. Joo, mitataan nyt vähän no, me tiedetään leveysero, joo. Katsotaan nyt tää korkeusero täältä. Mulla on tämmönen järkyttävän kokoinen työntömitta. Mä tarttin tän johonkin projektiin joskus, niin tää on ihan näppärä. Eikä täällä meillä on 48,5 senttiä suurin piirtein. Ja täällä meillä on noin 44 senttiä. Eli tässä on nyt 4,5 senttiä on korkeuseroa. Ja mä nyt laskin tuosta äkkiseltään, niin se on noin 5 kilometriä tunnissa. Jos kierrosluku on sama, niin tällä kulkee 5 kilometriä kovempaa suurin piirtein. Et sellaista. Saa nähdä, että millaista eroa me saadaan aikaiseksi. Kokeillaan eka samalla teholla ja kokeillaan sitten myöhemmin laittaa vähän lisää tehoa, niin näkee se ero sitten vielä. Tai että saadaan me sitä eroa kasvatettua ja sitten laitetaan tuonne lisää vaan tenhua. Eli tonnehan meille meni se, tai oli se 50 ampeerin moottoriohjain, niin laitetaan tähän nyt alkuun se sama sitten. Ja sehän on se 3000 wattia, jos on 60 voltin akku, niin
Tämä pitäisi kestää leikiten sen verran tehoa sitten, mutta tämä ilmeisesti ei kestänyt pitemmän päälle. Enimmillään se 500 kilometriä, mitä mä tuolla pystyn ajamaan. Tuskin niinkään paljon. Otetaan näitä johotuksia täältä nyt vähän tai nyt verrataan näitä rinnakkain, niin nämä on siis ne vaihejohot, niin on kyllä aika rajut tässä 4000 wattin moottorissa verrattuna tähän mun 2000 wattin moottoriin. Eli mä kyllä veikkaan, että tämä ei kyllä ollut 2000 wattin, vaan tää oli se 1500 wattin tää moottori. Mutta juu, näistä varmaan menee jo virtaa jonkun verran läpi näistä kaapeleista, että ei ainakaan ne mene poikki heti. Tai joo, kokeillaan nää punnita nyt seuraavaksi. Ja minkä verran noilla on painoero. Puntarina on taas tää mun loistopuntari, mitä ollaan aikaisemmin käytetty. Ihan hyvä tämmöiseen tarkoitukseen. Katsotaan, ja tää painaa. Tämä oli sen vähän päälle 15 kiloa näköjään. Juu, ja katsotaan mitä tuo toinen näyttää. Jonkun verran enemmän tää kyllä painaa. Tai mä nyt se huomaa heti jo, että ei oo ihan köykänen kyllä tämä. Tää painaa aika lailla tasan 5 kiloa enemmän. Joo. Eikä olihan siellä nyt aika paljon sitten painossa eroa 5 kiloa, niin on varmaan jonkun verran teho kestää enemmän. Toivottavasti. No joo, sitten mennään näihin eroavaisuuksiin. Eli näillä on kiinnitys nyt erilainen. Eli tämä ruuvattiin näistä päistä vaan kiinni. Tämä moottori tämmösillä. Ja sitten tämä tulee kiinni muttereilla. Eli täällä on pari mutteria ja toinen lukitusprikka näyttäisi olevan ja sitten tämmönen joku sen pyörimisen eestä tommonen rauta tuolla. Eli tässä on tää pyörimisen estäminen toteutettu sillä lailla, että tämä menee semmoseen hahloon tuolla ton cruiserin rungossa. Eli se vaan tökätään sinne ja putotaan kiinni ja se on sillä selvä. Mut tässä se on toteutettu näillä tämmöisillä paloilla. Eikä meidän pitää vähän patentoida, että saadaan nämä tuonne laitettua tuonne runkoon kiinni. Sitten mä huomasin sellaisen jutun kanssa, että voidaan nämä mutterit tästä pois. Niin tässäkin on periaatteessa tämmönen sama systeemi vähän niinku. Eli tämänkin saa niinku hahloon laitettua tämän. Koska tämä jo pyöree niin kokonaan. Sekoitaan nyt vähän kohta sitten kiinnitystä tarkemmin, että miten me saadaan tämä tonne runkoon sitten kiinni. Tai no, takahaarukkaa. Toki tähän olisi saanut ostettua takahaarukankin, mikä olisi ollut sopiva justiin. Mutta ei sehän olisi ollut liian yksinkertaista. Tehdään tarvittavat modifikaatiot ja lyödään se kiinni.
Sitten tässä on toinenkin vähän isompi juttu. Elikkä jarrulevy tulee tähän kiinni. Tää oli niinku kuolapultilla. Mut täällä nää oli siis oliko nää M5-pultteja nuo? Kuuella M5-pultilla. Sitten tämä on 3 M8-pultilla. Tämä jarrulevy, ja se on ihan erilainen. Ja mulla ei tähän jarrulevyä nyt oo, kun mä ajattelin, että se niin paljon erilainen voisi olla. Mutta mä ajattelin kumminkin tähän saa patentoitua tuo jarrulevy, mikä tuolla on. Eiköhän me jotenkin saa se tähän laitettua väliaikaisesti. Että mä ostan tähän jostain vaan tohon kuuluva jarrulevy. Sitten jossain vaiheessa. No juu, lähdetään tätä nyt sitten seuraavaksi sovittaa tuonne runkoon. No joo, mä nyt tein tän aika radikaalisti vaan tähän näin. Elikkäs tässä oli tuo tän moottorin lukitus. Tällä puolella ei ollut mitään, mutta täällä oli semmonen hahlo. Tuossa nyt vähän sitä näkyykin, mihinkä tämä moottori sitten lukittu, eikä tästä näin. Ettei tää pystynyt pyörimään, tää akseli tässä näin, koska muutenhan tää johto olisi mennyt tästä heti poikki. Eli mä sen nyt jouduin tuota rälläköimään pois. Sitäkään ei välttämättä olisi tarvinnut rälläköijä, koska täällä oli tämmösiä kaiken maailman prikkoja, oli säätöprikkoja tommosia, tai hookkeja on tommosia, että mä olisin sen saanut kyllä laettua sinne, vaikka mä en olisi ottanutkaan sitä palaasta pois, mutta mä nyt päätin ottaa sen niin ainakin on kestävämmän olona, jos ei muuta. No niin, ja sitten tässä on erilainen tää kiinnitys. Eli tässä on tää akseli aika lyhkänen tässä, mutta kun vertaan tähän, tää on ihan älyttömästi pidempi. Eli me ei mitenkään sitä pystytty niinku sujauttaa mihinkään reikään tota akselia. Niin kuin tämähän mei tohon väliin vaan ja sitten se puutattiin täältä kiinni päistä. Mutta tämän kanssa se kiinnitys on erilainen, että se nyt ei onnistunut mitenkään. Eli tämähän ei ollut pyöreä tää akselin pää täällä. Niin mä tein tämän levyisen leikkauksen tänne vaan. Mä otin justiin ton verran sitä pois vaan, että se mahtuu sinne just ja just menemään. Eli periaatteessa tämä jo estää sen, ettei tuo akseli tästä pysty lähteä pyörimään kovin helposti. Mut sitten mä tein vielä semmosen homman, että mä hioin tuolta pikkasen pois noista. Tää on tommoset lukituslevyt, niin otin noista pikkasen pois. Ja ne saa sitten hyvin tänne näin sitten laitettua. Eikä mun tää tänne porta reijät vielä oikeisiin kohtiin, mihin mä puuttaan sitten ne. Eli ne tulee tänne sisäpuolelle nuo levyt tosta sitten. Niin tän jarrulevyn tänne piti patentoida. No, onneksi mä oon patentoinnin mestari, niin siellähän se nyt on. Laitoin tonne mutterit vaan alle ja M10 mutterit ja M8 pulteilla tosta vaan kylmän viileesti kiinni. No juu, eiköhän tämä nyt jonkun aikaa tossa mee ennen kuin saa sen oikean jarrulevyn tähän näin. Kun eihän tämmöisellä vehkeellä niin mitään järkeä ajaa ilman takajarrua. Joku hän sanoi, että niin takajarrulla ei tee mitään, mutta mun mielestä on kyllä hengenvaarallista ajaa kaksipyöräisellä ilman takajarrua. Että jos on yhtään huonompi keli, niin ei sitä etujarrua voi painaa. Mutta silti monet vaan sanoo, että ei tarvitse etujarrua vaan, että ei ole takajarrua mihinkään. Enkä todellakaan ole samaa mieltä. Mutta juu, kokeillaan sitä sovittaa tänne seuraavaksi.
No niin, ja nyt se moottori olisi siellä noin. Paikoillaan. Noin vaan. Sitten täällä näkyy tämä tavallaan nämä stopparit, niin mä näihin tein pikkasen tommosen pyöristyksen tuonne ja mä puuttaan ne vaan tosta kiinni. Ihan vaan tosta läpi puutella. Sittenhän tämä on tässä. Ja lokarin mä tästä jouduin löysäämään. Tuo aika niinku, tässä ei oikeastaan niinku mitään pelivaraa nyt. Tää en tiedä. Joudutaanko sitä korottaa vähän tätä lokaria vai? Sopiikohan se tänne? Se on kyllä aivan niinku... Se on erittäin kyllä hankala sanoa mahtuuko pyörimään, mutta katsotaan. Juu, mä oon kyllä tonne ryvää tonne kiinni seuraavaksi. No niin, nyt siellä olisi moottori paikallaan ja nyt tuo kaasukahva toimii. Niin nyt me päästään testaamaan tätä näin, että vaikuttiko tuo moottorivaihto tonne yhtään mitään. Elikkä mähän tein testin silloin sillä alkuperäisellä 1000 watin moottorilla, sitten tein 2000 watin moottorilla testi ja nyt tämä testi tulee, että ollaan 4000 watin moottorilla. Tämä kolmas testi sitten, elikkä tässä on nyt 60 volttia, elikkä tässä nyt ei ole sitä lisäakkua, että tästä tulisi 72 volttia tästä järjestelmästä. Eikä tuo on nyt 60 voltin testi, eli tämä nyt on periaatteessa sama, mitä mä oon tehnyt silloin aikaisemmin, paitsi että tässä on nyt 3 akkua, ja niissä mun testeissä silloin oli aikaisemmin 1 akku. Eli tässä nyt vääntöä pitäisi olla jonkun verran enemmän pakosti, kun tässä on akkua enemmän, mutta toisaalta tässä on painoa kans enemmän, eikä tässä on varmaan 20 kiloa tai, no ainakin 20 kiloa. Tässä on nyt enemmän painoa, mitä oli silloin niissä ekoistesteissä. Koska tässä on nuo jousitushommelit ja sitten on noita akkuja ja kaiken näköistä pientä lisäpainoa tähän tullut, niin se varmaan kumminkin kompensoi sitä sitten jonkun verran. Että vaikka tässä onkin akkuja, että saadaan paremmin pysyy jännite, niin tuo lisäpaino sitten taas heikentää sitä tulosta jonkun verran. Mutta juu, käydään testiajoilla ja katsotaan, että oliko mitään hyötyä käytännössä pelkästään ton napamoottorin vaiholla, eikä meillä on vielä se sama 3000 wattin moottoriohjain siellä, mikä oli aikaisemmissakin testeissä. Mä tein tähän nyt semmoisen muutoksen, että mä nappasin ton etumoottorin pois päältä, eli mä otin sen kaasulta tulevan vihreän johon vaan tosta irti, tai mulla sinne hyppyjohto tuolla oli, sille vaan mä otin sen vaan pois sieltä, niin nyt tuo etumoottori ei ole käytössä ollenkaan. Eli mennään pelkällä takamoottorilla, että me pystytään vertaamaan paremmin niitä tuloksia niin mun aikaisempiin testeihin, mitä mä oon tehnyt niin pelkästään takamoottorilla. Mutta juu, katsotaan, että onko tästä mihinkään.
tulosten vertailua. No niin, ja oltais takaisin. Ja joo, kyllähän tää paremmin nyt kulki. Elikkä tää meni suoraan semmoista reilua 50. Ja tää aikaisemmin meni, oliko se 4-5 sillä 2000 wattin moottorilla. Elikkä moottorin vaihosta on jonkun verran hyötyä. Mutta mä veikkaan, että hyöty olisi ihan älyttömästi parempi, kun laittaisi tehokkaamman moottoriohjaimen tälle. Eli vaikka tuplatehot, niin tää menisi ihan eri malliin. Tai nostaa se jännitteen ylemmäs 7-2 volttiin, niin sekin varmasti auttaisi jo huomattavasti. Tosiaan alamäkeen tää kulki huomattavasti paremmin kuin aikaisemmin. Suoralla jonkun verran paremmin. Ja ylämäkeen tuli ihan älyttömästi lisää vääntöä. Mutta tässä on nyt 3 akkua verrattuna aikaisempaan yhteen, niihin aikaisempiin testeihin. Niissä oli vain 1 akku käytössä. Niin mä veikkaan, että se johtui nyt jollakin lailla sitten se homma siitä. Niin. Elikkä mitäs seuraavaksi? No laitetaan tonne lisää tehoa. Laitetaan nyt vaikka tuplat ainakin vähintään mitä nyt on. Niin katsotaan sitten jos kulkisi vähän paremmin ja kytketään tuo etumoottori tonne kiinni. Eli sekin on sitten toiminnassa. Mä veikkaan, että saadaan silläkin jonkun verran lisää kulkupuolta. Sitten se 7,2 voltin akku tai akusto. Sekin varmaan auttaa jonkun verran. Joo, saa nähdä, että miten lujaa tää tulee sitten kulkemaan. Tää voi kulkea ihan mukavastikin sitten jo. Saa nähdä. Mutta juu, semmoista olisi luvaa sitten myöhemmin. En tiedä ehtiikö tälle vuotta enää, mutta katsotaan, yritetään, että jos saataisiin se vielä tehtyä se moottoriohjelmen vaihto. Mutta juu, eipä tällä kertaa tämän ihmeempiä. Morjens!